Tuleeko sulle nyt Sperma. Mitä? Homo. Seksi. Haluaisit, että mä tuun mukaan? Ja nyt ulos täältä! Seppo suus kiinni nyt. Kyllä sä oot melkoinen sonne! No kyllä mullakin on ylpeyteni. Mitä helvettiä? Ismo, lopeta! Kyllä! Homo. Missä? Sperma. Vessassa oli täyttä. Vai menikö homolta Sperma. pöksyyn? Totta kai. Alkulämmittelyä. No ei kai. Te ette lähde mihinkään. Petihommat pelittää. Oi. No pakkohan munkin on nyt näyttää, että Petihommat pelittää. mä rakastan makkara-isseliä tietääkseni. Enhän mä nyt tosissani. Sinne meni! Ihaha. En mä mitään nukkunut. Kulta, saiskos pusuun? Ja. Mitä helvettiä? Sperma. Voi hemmelin pitkä kynsi. Täällä ois kahvia. Pervo homo. Hei tyttö. Sperma. Asiakas. Eikö sulla ole mitään tekemistä? Homo. Anteeksi rouva. Tuleeko sulla jo seksi?